Somalasta perheensä kanssa lapsena Suomeen muuttanut seksikäs suklaa ja somalitaustainen Dosdela ovat milleniaaleja, joiden musa on YouTube ja Spotify pullolla. Mutta ennen kaikkea heidät tunnetaan humoristisista somevideoista, joissa maahanmuutto on kantava teema. Ja jos me käytetään sitä teidän huumoria, niin mitä te olette sillä halunnut vähän niin kuin syvemmin niin viestiä? Jos kirjoittaa jotain huumorijuttuja, niin lähtee yleensä niin kuin siitä, että jotain, mikä on oikeasti tapahtunut oikeassa elämässä tai jotain tilanteita. Ja niistä, kun vääntää, niin moni pystyy samaistumaan. Tumma ihoinen pystyy samaistumaan maahanmuuttaja, pystyy samaistumaan siihen. Ja myös suomalainen. Että vitsi, mä aina halunnut sanoa noin. Tai mä aina ajatellut noista tommoista, että niin kuin välissä tehdään negrivitsejä ja sitten jotkut on sillä, että no sillä vitsi, noin sanoi sen ääneen. Tai tuossa videossa sanotaan tuon juttu ääneen, mitä mä aina haluan sanoa. Mutta on sillä, että kyllä me mietitään myös sitä kunnioitusta, että me jaksetaan aina, että meillä nauretaan myös. Tehdään sillä, että mitä on oikeasti mennyt. On niin kuin meidän näköisiä ihmisiä, on niin kuin maahanmuuttaustaisia tyyppejä. Niillä ei ole periaatteessa ketään, kun näyttäisi, tai ei ole ketään, kun niin kuin periaatteessa edustaisi niitä. Ja sitten kun me tehdään niin kuin meidän kaltaisia vitsejä, niin ne pystyy olla sillä, että hei vitsi, että mulle kävi just näin. Tämä on oikeasti tosi makea, että tälleen kävi. Ja sitten kaikki muut niin kuin periaatteessa kantasuomalaiset myös näkee, että, ja miettii sitä asiaa ehkä, että onko tällaisia niin kuin tilaisuuksia tai tämmöisiä niin kuin tapahtumia koskaan on tapahtunut kellekään. Ja se on niin kuin periaatteessa se ehkä se viesti, mitä me yritetään niin kuin viedä eteenpäin. Jotkut suomalaiset ei tajua maahanmuuttajia vitsejä, mutta ei niiden ole tarkoituskaan tajua. Mutta sitten on jotkut semmoisia vitsejä, mistä molemmat tajuu tavallaan, että se on molemmille tehty. Jos ajatellaan sitä, että silloin kun te olitte nuoria jäbiä, niin te olette puhunut sitä, että teillä ei ollut esikuvia niin kuin silloin. Niin kuin jotenkin suomalaisessa mediassa, mutta nythän te olette esikuvia myös muille. Mikä teidän mielessä se niin kuin esikuvien merkitys on? Kun miettii, niin katsoo vaikka tai TV tai leffoja, suomalaisia leffoja tai TV-sarjoja, niin miettii, että niin te ei ole yhtään niin oman näköistä tyyppiä TV:ssä, niin sitten vähän niin funtsi ehkä sitä asiaa sillä tavalla, että olisiko mulkaan chanssiä niin tehdä tuommoista juttua. Siinä tuo semmoinen niin periaatteessa, mitä mä saan tehdä ja mitä mä en voi tehdä. Suomikin kumminkin, niin kuin, että ei täällä ole ollut niin kauheasti erinäköisiä ihmisiä. Ehkä vasta 90-luvun jälkeen tuli tosi paljon. Esimerkiksi kun miettii vaikka Ruotsiin, niin siellä on ollut bosniataustaisia tyyppejä, varmaan 70-luvulta tai 80-luvulta asti. Tämä on kumminkin niin uusi juttu, ja että on niin periaatteessa tuoretta vielä tämä, että tulee erinäköisiä ihmisiä. Sen takia periaatteessa se on tullut vasta näin myöhään, että erinäköisiä tyyppejä on ollut mediassa. Ja mun mielestä tämä on vieläkin tuore. Nyt vasta eka putoksessa nähtiin tämä Mr. Robotti, Afro-robotti äijä. Mä ihailen, mä oon sillä hitto, että okei, mitä se tekee oikein. Mä katon siitä koko ajan sivusta, mä oon sillä, I'm watching you, bro. Miten te kelaatte, että te ootte vaikuttanut ja muuttanut Suomeen? Me tehtiin semmosia läppää ainakin alkuvuosien aikoin, mitä oikeastaan on tapahtunut meidän elämässä. Just sillä, että me mietittiin sitä Suomi 2030. Miltä oikeasti tulevaisuus näyttäisi. Sitten suomalaiset yleensä sanoo myös sitä, että jos vaikka joku Suomen tulee kysyä multa, että minkä maan olet? Mä olen suomalaisa. En ole ennen nähnyt leviä sieraimin enää siinä suomalaisia, tiiäks. Mutta 2030 se on mahdollista, että kaikki muuttuu, tiiäks. En mä usko, että me oltaisiin tehty mitään, tai ollaan tehty mitään semmoista mullistavaa muutosta tänne näin. Mutta varmasti se, että me ollaan tehty näitä videoita, niin se on ollut jonkinlainen ovenavaus jengille ja sitten periaatteessa avartaa jengen mieltä. Näin mä toivoisin. Onko teidän teihin kohdistuva rasismin taso muuttunut? Mä sanon rehellisesti, mä oon kohdannut sitä paljon vähemmän. Ja mä veikkaan, että siihen myös liittyy se, että mä asutaan Helsingissä. Täällä se on periaatteessa muuttumassa koko ajan semmoista normaalimpaa suuntaa. Mutta sitten taas, jos me mennään jonnekin pidemmälle, jonnekin maaseudulle, niin kyllä siellä periaatteessa tulee niitä katseita ja tulee myös silleen sanoa suoraan, että sä painu vittuun täältä vitun neekeri. Että semmosia on. Mä en ole kohdannut Helsingissä hirveästi, mutta mä oon nähnyt, kun joku muu haukutaan ja mä oon mennyt väliin siinä. Ja mä oon huumorimiehi, mä oon aina sillä, että mä tiedän, että sanoa, mä heitän kun läppäis vaan. Vettä hauska, joo, kiitos, nähdään. Miltä tavalla te koette, että eri sukupolvet Suomessa suhtautuu maahanmuuttoon tai monikulttuurisuuteen ylipäätään? Meitä vanhemmat ihmiset, niin moni on ollut siinä lama-ajassa ja on ollut oikeasti tosi vaikeaa ja ollut tosi hankalaa. Ja sitten kun on tullut samoihin aikoihin, 90-luvulla on tullut se iso aalto, jolloin somalialaisia on tullut tänne tosi paljon. Niin monella on jotenkin ehkä jäänyt semmoinen fiilis, että nämä on ne tyypit, ketkä vie meidän duunipaikat tai ne vie meidän tai elää meidän verorahoilla. Ja sen takia moni myös sen takia ei tykkää erinäköisistä tyypeistä täällä Suomessa. Mutta uusi sukupolvi, nämä, jotka nyt on, onko se 0,90 syntynyt, niin ne ottaa hyvin vastaan. Ne ymmärtää, ne tietää, että on hyvin maahanmuuttaja, on huono maahanmuuttaja. Se, että joku tekee
Iltalehdessä paskaa, niin se ei mene, että kaikki muut on hulluja, teeks? Ja mä tykkään siitä, että ihmiset oikeasti ajattelee laajasti.